Sitten mä aion vielä käydä sellossa. Kaikkein hyvää ruokaa on tiedossa ja hyvää aamupalaa on tiedossa ja kaikki tämmöistä, että näin. Ja sitten mä aion ostaa uudet vastamelukulukkeet, otan tilkonen mukaan Espooseen, olopidikkeet, mä aion kesäkuun lopussa aion pakata. Ja junalla mennä perheen kanssa. Eikä mun sisko on yksi sisko tulee Espoose, yksi pikku menee Espoose. Mun isi tulee myöhemmin, mutta äiti lähtee myös Etelä-Suomeen ja niin edespäin. Tämmöistä. Näissä. Että reissu on Espooseen päin.